Olisi pitänyt käyttää sitä vähemmän rakeista. Kuka sä oot? Eikö sä Immo muista? En mä muista. No Nukkumattihan se tässä. Oho. Vaan ei se taida Immo enää Nukkumattia muistaa. Sinähän siinä aina räkäposkella sammuneena makaat, kun minä töherän tässä unihiekkapussin kanssa. Oho. Joskus minä Immo turhaudun ja annan itseni leikitellä sinun tajuttomalla ruumiillasi. Kyllä sitten aina kovasti Nukkumattia naurattaa, kun sinä aamuisin kylillä huutelet, että kukahan on mahtanut syödä kakkaa sinun suullasi. Osaatko Simmo yhtä arvata, että kuka? Mutta nyt ei Nukkumatti enää sinun kanssa jaksa. Ei vai? Ei. Että sinä Immo saisit nyt tästä edes unta, niin sinun täytyy väkisin maata itsesi. Tämmöisellä hepillä. Ole hyvä. Annappa nyt Immo itsellesi oikein isän kädestä.